teot ja niiden seuraukset tekevät ihmisestä hyvän tai pahan. Vallanpitäjät normittavat oikean ja väärän. Mikä on hyväksi itselle, ei ole sitä aina toiselle. Mikä on hyväksi hyväosaiselle, ei ole sitä vähäosaiselle. Hyvä ihminen huomioi toiset ja ympäristönsä. Laiminlyödessään itsensä, hän menettää hyvyytensä. Paha ihminen tuhoaa tietoisesti kaiken, fyysisesti ja henkisesti. Hän ei armahda edes itseään. Paha ihminen on kyyninen, hän kommunikoi kuolemalla ja kiduttamalla. Pahuus leviää laumaan. Vallanhimo on pahuuden siemenneste. Yhteiskunnallinen asema on sen munasolu. Pahuus edistää pahoinvointia. Pahan ja rahan yhdistyessä hyvyys kokee aivokuoleman. Hyvän nimissä tehdään pahaa. Päätäntävallan kavetessa hyvyys koteloituu, pahuus laajenee.